lintujen kanssa. Täällä haisee niin paljon kaikki halut, että mä en kyllä nyt leikkaa. Elmu sanoo, että mulla on kotonakin vähän niinku ton väriset isot tyttöt. Kato! Velmukin vähän saa painia. Se on ihan villitä. Inkka. Toivottavasti ne ei kaala paineesta kumoo. No niin. Tuolla ne on kaupat. Neitä kouluja. Näemme. Ne tulee tuolla. Ja voi näytellä pienelle ja niillä voi. Sen täytyy vaan. Nää ne koivat. Hyvä. Enna, taillaanpa istua tähän penkkaan. Me mennään tästä kotiin syömään, niin ei kauan kotiin. Katsotaan. Me mennään Lennin kanssa sinne ravintolaan. Sitten kun mä oon syönyt tuolla kotona luuan, sen täyden mutana. Lennikaan laitin tuolla. Ranna kävi siellä juomassa. Niin tuo kaikki koet, koska niillä on tuolla janoin sinne. Olitko vielä vähän hölmösti? Voi Velmu's cool. Like, I'm the man here, so... Yeah, so I'll just hang out with the older lady. Yeah. I don't like I've never seen him have his tail so. Kaksi koilaa, mitkä pitää settejä suussa. Nyt on äkituslaa. Inkka. Joo, ihan hyvä. Siellä, Inkka. siellä, Seema ja Blanto, Mulvidi. Se on selvästi pienempi. Ne on niinku jotenkin Seema ja Blanto siltä samaa aikaa. No niin. Kun ne tuli mun lähelle Seemaan verrattuna, niin Velmu on joo. Pitäisikö saa ruokaa, kun me mennään kotiin? Haluaisitte tämmösiä nappuloita? Ne on kyllä koiran ruokaa. Mä söisin lunta täkistä siellä. Etkä syö lunta. Muistaaksä mitä me luettiin siitä uutisesta, mitä siinä lumessa on? Kyllä vielä. Täällä voi ainakin olla vitsi kiltassa. Sitä ei kannata. Nyt on pissi. Niin. Ei noita villeitä. Semmoista saa vaan yhtään kuvaa. No niin.